Lund. Pistää kaukaa kiekko päätyyn ja isoveli hakee. Mika Granlund pelaa Markus Granlundille. Nämä kaksi Laser HT-kasvattia ja sitten Patrik Laine. Esa Pirnes katkaisee. Näin tulee Kärppien alumni. Ilkka Mikkola. Mikael Granlund. Markus Granlundin kautta. Täällä yrittää jo Marko Jantunen hämmentää selostajaakin penkiltä. Toteakin siihen vain, että Jarna keskity peliin. Nättorokko kanssa Esa Pirnes antaa hyvän läpyn Antti Aarniolle. Aarnio, joka tunnetaan kovista taklauksista, on pelaaja.